Huima tutkimusmatka huipentuu 12. marraskuuta, kun komeettaa jo kesästä alkaen tutkinut Rosetta-luotain lähettää laskeutujan komeetan pinnalle. Kyseessä on ensimmäinen kerta, kun pyrstötähden ydintä tutkitaan paikan päällä monin eri mittalaitteen ja kameroin. Vaikka laskeutuja ei toimisi kuin muutamia kuukausia, jatkaa itse Rosetta-luotain tutkimuksiaan vielä ainakin vuoden ajan komeetan ympärillä. Se näkee, kun vielä nyt rauhallinen komeetta muuttuu aurinkoa lähestyessään kaasua syöksäväksi pyrstötähdeksi. Lento on kestänyt jo yli 10 vuotta, koska Rosetta joutui lentämään kauas Jupiterin radan toiselle puolelle ja asettumaan siellä samalle radalle komeetan kanssa. Kesän lopussa se lähestyi komeettaansa ja alkoi kiertämään sitä. Sen jälkeen se on ollut parhaimmillaan vain noin 7 kilometrin päässä komeetan pinnasta. Erinomaisesti sujunut komeettalento on tähän mennessä ollut yllätyksiä täynnä, ja näistä suurin on ollut itse komeetta. Se on omituinen kaksiosainen komeetta, ja siitä siis saadaan tietoa lisää hyvin pian. Kun Rosetan laskeutujan jalat osuvat komeetan pinnalle 12. marraskuuta iltapäivän lopussa Suomen aikaa, ovat ensimmäiset osat, jotka pintaan osuvat, suomalaista tekoa. Ne ja muutakin tekniikkaa laskeutujaan on tehty Ilmatieteen laitoksella. Kyllä tämä on kauhean jännittävää. Kaikenlaisia erilaisia skenaarioita tulee, että mitä jos se hajoaa ja no mitä jos me mennäänkin läpi siitä komeetasta. Ja kyllä se on aika niin kuin riskaapeli homma sinne laskeutuminen, kun ei tiedä siitä taivaankappaleesta melkein mitään. Se on kyllä tosi jännä juttu sitten. 12.11. toivottavasti nähdään, että tämä komeetta pysyy kasassa ja me päästään sinne alas ja meidän mittalaitteet toimii, niin sitten oltaisiin niin kuin jo aika hyvin kotona.